Moi, mä oon Santeri ja tänään puhutaan, millaista on olla transsukupuolinen. Mua pyydettiin tekemään jatko-osa siitä mun edellisestä videosta, siitä tarina transsukupuolisuudesta. Videosta pyydettiin tekemään jatko-osa. Jatko-osa on semmonen, että kertoo enemmän tästä aiheesta. Ja muutenkin tästä aiheesta ei puhuta tarpeeksi. Niin sen takia mä haluan tehdä tästä aiheesta videon tai videoita ja kertoa mun omia kokemuksia. Ja ihan rehellisesti sanottuna, kuinka paskaa se on olla väärässä sukupuolessa. Ja kyllä mä kuvaan tätä videota koulussa, ei anneta häiritä sitten. Aamu alkaa yleensä sillä, että mä puen päälle binderin, joka litistää mun rintakehää, ettei rinnat paista. Seuraavaksi mä puen mahdollisimman ison hupparin tai jonkun muun paidan, että se peittää naiselliset muodot ja rinnat. Hyvinä päivinä mahdollisesti voi laittaa jonkun tiukemman paidan, mutta mä kadun sitä mahdollisesti myöhemmin. Oletettavasti mä käytän miesten vessoja. Se ahdistaa tosi paljon, koska musta tuntuu, että mä en mene läpi miehenä tarpeeksi. Uimahalli ahdistaa myös ja muutenkin pukuhuoneet, koska mut mielletään naiseksi, koska mulla on naisen vehkeet sun muut, niin se jotenkin ahdistaa tosi paljon, että pitää mennä naisten puolelle pukkariin. Koulussa mä en käytä naisten pukkariin, mä menen miesten pukkariin, koska mä en riisu mitenkään, mutta uimahallissa ja muutenkin uimahallissa, kun pitää käyttää uimapukua, niin se ahdistaa tosi paljon. Ja muutenkin kun mä en ole mikään kukkakeppi, niin se ahdistaa tosi paljon. Ja se, että pitää laittaa virallinen ristimänimi kaikkiin virallisiin papereihin, työsopimukset, koulupaperit. Kyllähän mua kutsutaan, esimerkiksi koulussa kutsutaan Santeriksi tai Santuksi. Ja se on tosi hyvä ja yleensä muuallakin. Mutta se, että silti jos on joku ja koulupapereissa kuitenkin lukee ristimänimi, niin se on tosi jotain niin ahistavaa. Ja kesät on tosi vaikeita kans, kun on niin kuuma, niin pitää just teepaitaa, joka se on niin, ja kun teepaidat on yleensä tiukkoja, ellei ostaa jotain XXL, niin se on jotenkin tosi ahdistavaa, kun tuntuu, että rinnat paistaa kilometrien päähän. Ja se muutenkin joka ikisessä paikassa mä en pysty olla kyllä mä pystyn kotona olla ilman binderiä, mutta se ahdistaa myös, että musta tuntuu, että mä tekis mieli pitää binderiä yöt päivät, ettei rinnat paista minnekään. Alasti mä en pysty olla edes mun perheen seurassa. Ja tietenkin tää kuukauden kohokohtamenkat, joka muistuttaa joka ikinen kuukausi siitä, että olet väärässä kropassa. Sitten tää väärän nimen kuuntelu, se, että perhe ja vanhat kaveripiirit justiin kutsuu vielä ristimänimellä, niin se on kans tosi ahdistavaa. Siis kyllä mä ymmärrän sen, että perhe on tottunut kutsumaan ristimänimellä, mutta kyllähän sekin nyt ahdistaa silleen. Sitten kerran kävi semmonen juttu, kun oltiin tuolla salilla. Mä olin parin naisen kanssa siellä, niin sitten ne muut meni naisten pukkariin, mä menin miesten pukkariin. Mä erehdyin jotenkin ihmeellisesti siellä, kun mä olin miesten pukkarissa. Mä olin viemässä jotain tavaraa, mikä mulla jäi, tai kuulokkeita tai jotain. Kun en mä tarvinnut kuulokkeita, kun mä en ollut yksin. Niin mä olin viemässä niitä sitten takaisin siihen kaappiin. Mä erehdyin kaapista, niin mä ajattelin, että mun kaappi ei vaan toimi. Ja sitten mä menin sanomaan sinne, niin se ahdisti ihan helvetisti, kun se meni sitten väärään pukkariin, että se oli menossa naisten pukkariin. Niin tuli vähän semmonen olo, että en oikeasti mennä läpi miehestä. Ja sitten mä siellä miehisesti itkin hetken aikaa. Me oltiin menossa joogaan. Taaskin miehisesti joogaan. Ei voi miehetkin käydä joogassa. Mä luen teille täältä semmosen kuvauksen, mikä on vähän lyhyesti sanottu, millaista tuntuu olla väärässä kropassa. Jos on tyttö vaikka on poika, se on sama juttu kuin olisi sairaalassa lääkäreiden ja sukulaisten ja mittareiden mukaan vihannes, vaikka itse tietäisi olevansa elossa ja yrittäisi huutaa, että älkää vetäkö niitä letkuja irti, minä elän. Lääkärit on myös
se, kun ne huutaa just nimeä siellä käytävällä, niin yleensä ne huutaa sukunimen, mutta sitten ne saattaa joskus huutaa täysiä koko nimen, niin kuin ristimänimen ja sen toisen nimen. Ja mun toinen nimi ahdistaa vielä enemmän, kun se on niin naisellinen tai sellainen. Niin se ahdistaa vielä enemmän kuin etunimi. Niin se on ihan kauheata kuulla sitä jossain käytävällä, kun kaikki katsoo sitten, että aito ei ollutkaan poika. Ihan näin niinku by the way, mä en oo kalju. Mun sukulaiset ja ystävät ja perhe on ottanut tämän asian tosi hyvin, että ne hyväksyy mut sellaisena kuin mä oon ja kukaan ei häpeä mua. Ja ne on sanonut, että ne on ylpeitä musta, esimerkiksi siitä mun edellisestä videosta. Niin ne on sanonut, että ne on tosi ylpeitä musta. Mua ahdistaa muutenkin joka päivä, niin kuin oma kroppa ylipäätänsä, niin se, että tulee vielä tää tähän päälle ja muutenkin masennus, niin se vielä lisää niin kuin ahdistusta enemmän. Ja välillä miettii, että niin kuin olisi helpompaa, jos olisi vaikka niin kuin syntynyt tytöksi ja kokisi olevansa tyttö, tai olisi syntynyt pojaksi ja kokee olevansa poika, se olisi niin paljon helpompaa. Ei ole sitä jokapäiväistä ahdistusta, mutta toisaalta mä en olisi jos mä olisin syntynyt niin kuin eri sukupuoleen. Tai siis mä en olisi jos mä olisin syntynyt pojaksi ja kokisin olevani poika, niin se olisi aivan eri asia. Mä en olisi ja mä en olisi rohkea. Joo, mä koen olevani rohkea, koska mä tein sen videon. Mulla on sanottu, että mä oon tosi rohkea ja että mun pitää tehdä enemmän näitä videoita. Mä haluan auttaa näillä videoilla muita, että jos sä oot transsukupuolinen ja mietit, että sä oot yksin täällä, niin sä et oo yksin. Tässä on nyt oikeastaan varmaan tältä erältä kaikki, että jos tulee kysymyksiä, heitä tonne alakertaan ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!